Petteri Orpo on pahastunut Antti Rinteelle. Syynä on tämä Rinteen Suomen Kuvalehteen antama haastattelu. Orvon mukaan haastattelu kertoo, että Antti Rinteeltä on mopo karannut pahasti käsistä. Hyvä Petteri, paljastan nyt sinulle. Ei Antti Rinteellä ole ollut mopoa sitten 70-luvun. Niin, että se mopo karkasi siis jo vuosikymmeniä sitten. Kuvalehden haastattelun aiheena on, miten Rinne toimisi hallitusneuvotteluissa. Siinä hän kertoo, että hänellä olisi kolme tärkeää kysymystä hallituskumppaneille. Ensimmäinen, ovatko puolueet valmiita isoihin tulevaisuusinvestointeihin Suomen kasvun ja työllisyyden hyväksi? Toinen, ovatko puolueet valmiita toimiin eriarvostumiskehityksen pysäyttämiseksi? Ja kolmas, ovatko puolueet valmiita sote-uudistuksen uudelleen arviointiin? Mitäs pahaa näissä kysymyksissä on? Eikö jokaisen puolueen pitäisi kertoa jo ennen vaaleja, mitä ne tulevat vaaleissa saamallaan kannatuksella hallitusneuvotteluissa tekemään? Siis, hyvä Petteri Orpo ja muut puoluejohtajat, kertokaa avoimesti Suomen kansalle, miten tulisitte hallitusneuvottelussa toimimaan. Avoimuutta kehiin, se on nykyaikaa. Viikon twiitti tulee Alexander Stubilta. Jos näin katsomosta saisin valita tämän vaalikauden kaksi raikkainta tuulahdusta eduskunnasta, ne olisivat Juhana Vartiainen ja Antero Vartia. Molemmat ovat ennakkoluulottomia ajattelijoita, asiantuntijoita ja työmyyriä. Lisäksi ystävällisiä ja reiluja. Niin, mitäköhän tähän sanoo Lasse Laatu?